Vältä nämä 4 virheitä, jos haluat, että sun videot saavat paljon katselukertoja. Ensimmäinen virhe, että sä julkaiset videot ilman otsikkoa. Otsikko on videon koukku, ja jos sitä ei ole, todennäköisyys, että katsoja skippaa sun videon kasvaa. Toinen virhe on, jos sä laitat yhteen videoon monta eri aihetta ilman selkeää punaista lankaa. Jos julkaiset videoita monista eri teemoista ilman yhtenäistä linjaa, algoritmit ei välttämättä ymmärrä, kenelle sun videoita pitää näyttää. Kolmas virhe on, että jos sä yrität mahduttaa kaikki, mitä sä tiedät yhteen videoon. Kun yrität kertoa yhdessä videossa kaikki, mitä sä tiedät, sun sisältö muuttuu raskaksi ja vaikeasti seurattavaksi. Katsojat eivät jaksa pysyä mukana ja tärkein viestisi hukkuu massaan. 4. virhe on, että julkaiset vain pelkkiä asiakasarvioita ja suoramyyntiä. Jos täytät profiileesi vain pelkillä asiakasarvioilla ja suorilla myyntipuheilla, asiakkaat kyllästyvät nopeasti. Ihmiset haluavat kokea tarinoita, oppia uutta ja saada inspiraatiota.